Tässä seuraavassa 2 sekunnissa kiteytetään se, mitä San Telmossa tapahtuu iltapäivällä. Eikös aika paljon tapahtunutkin siinä? Olemme vaellusreitin alussa, jossa pääsis, joka johtaa muun muassa tämän saaren korkeammalle vuorelle. Tuolla ne edessäpäin nuo vuoret siirtää. Me ei nyt varmaan tällä kertaa ihan sinne asti mennä. Ollaan varauduttu oliveilla ja vinotintolla ja menemme sen verran ylämäkeen, että löydetään joku paikka istua, että päästään myös tästä kaupungista pois. Onkohan tuolla se ihme Paconueblo vai Roque Pablo, mikä se nyt oli? Roque Nueblo. Elikkä joku isompi fallinen kivi. Nämä reitithän on tosi hyvin merkattu, että me on nyt kävelty ehkä 200 metriä siitä, kun me nähtiin se reitin alku. Eikä olla oikeastaan enää varmoja, ollaanko sillä reitillä. Tää itse asiassa ei ole kovin kaukana tuosta Las Palmasesta. Tultiin siis bussilla tuossa San Mateo. Ja täältähän näkyy merelle. Tää sen verran hyvä keli on tänään. Tuuli on tyyntynyt. Korkeus oli 840 ja Pico de las Fuentes. Pico de las Fuentes korkeus on oliko se 50 metriä vajaa 2000. Eli ihan nousua on ihan kivasti, että kuulostaisi ihan hyvältä reitiltä mennä loppuun asti. Ne polut onkin merkattu aika paskasti. Se katos. Onneksi löytyy tää erinomainen piknikpaikka.